Huomenta. Kello on 7 aamulla. Niitä ei välttämättä ole sun huomessa. Saatat katsoa tätä johonkin aivan muuhun vuorokauden aikaan. Sain vinkin tämmöisestä jostain Dirtistä tai hyppylinjasta tai tämmöisestä täältä Espoon keskuspuistossa ja päätin tulla kattoo. Tää on nyt aika pientä kuitenkin tässä, mutta pitää katsoa vähän näitä, mitä tää niinku on. Onko tänne rakenteella niinku enemmänkin linjaa? En tiedä. Joo, siis vedän aamusession, koska tykkään siitä. Musta on kiva tulla aikaisen aamulla tällainen tutkiin mestoja. Tää on ehkä aika keskeneräinen kuitenkin tää paikka. Hienoa, että jengi rakentaa näitä. Mutta on tää ainakin tästä ihan kesken. Mä en tiedä, jos tää jatkuu tonne alas sitten. Tässä on hirveän pieniä nämä hyppyrit. Tutkitaan. Hypätään kohta pyöräselkään. Joo, ihan hauska, mutta vähän on pientä. Ihan jees. Ihan hauska. Tuossa on mun mielestä tämmönen snadi niinku homma, että se, että vetää riittävän kovaa, että pääsee tosta silloin, että pääsee tän käpin yli. Tän. Niin sit tuut aika kovilla vauhdilla tänne. Että tää menee vielä ihan fine. Mut seuraava menee kyllä tosi pitkälle ländistä. Ei se on niinku sinne päinkään. Ei joudu jarruttaa tossa välissä. Et siihen tulee niin kuitenkin vähän nyt liikaa vauhtia. Ja varmaan, tää on tehty varmaan jälkikäteen ja sitä ei ehkä sillä lailla mietitty. Jos ottaa vaan vauhdit tulee täältä niin kuin mä vedin ekan, niin sitten on ihan fine vauhti, tiputtaa ihan hyvin ländiin ja sitten tuolta, toi on vähän lyhyt oikeesti, se menee helposti yli ton ländin, mutta onhan siellä sitten mäkeä. Niin sitten toi on hyvä toi viimeinen obstaakkeli tuolla. Mä otan vähän vettä ja ihmettelen mikä on stimmunki ja katon vielä nää, olis tässä jotain muuta vielä mitä vois vähän hyppiä. Kyllähän tääkin pitää testaa. Näyttää vaan tosi pehmeät tuo ländi, mutta pitää ottaa riittävästi vauhtia. Menee tonne vähän pidemmälle. Tulla olisi tämmönen step-up, mutta mä en oo sen ländiä kattonut. Siellä ei ole yhtään tilaa, se on niinku... Jos se, en tiedä. Vois kyllä vetää se, jos siellä on vaan yhtään tilaa landiin. Yhtään tilaa landata ja... Jos se on niin ei oo ihan pehmeät hiekkaa. Mä käyn kattoo sen, mutta vedetään ensin tää alta pois sitten. Jos pystyy, niin yhdistää ne.
Voihan sen step-upinkin vetää. Näköjään meni samoilla vauhdilla, niin turhasta alkaa jarruttelee sitten. No se vähän heitti. Tässä olisi tämmönen kiva paukku vielä, mutta on sit joku vetänyt. Varmaan sähkömopo näyttää vähän isommat noin renkaat. Tää ländi on ihan tosi pehmeä ja sit sen on toi. En tiedä, pitäisikö silti kokeilla vetää. Tää hetki tuumaa. Wow, se meni hyvin. Mitä ongelmaa? Ihan hauska paikka. Löytyy tästä vähän sitten isompaakin. Isompakin, tuossa on muuta aika pieniä, varmaan kiva jos ajaa tommosen dirttipyörällä. Mutta tuo on vähän pitkä pyörä noihin tiettyihin, jotka on semmosia selkeästi vähän ehkä pienemmälle tehty. Mutta ainahan tämmönen on helvetin hauskaa. Mä dikkaan näistä aamumissioista. Tulla aikaiseen tänne. Täällä ei ole vielä muita. Ei ole kuin eläimiä, mustarastaita ja pupuja. Käy vähän ihmettelee, mitä tää äijä touhuu täällä. Ei mennyt hukkaa. Tunnin sessio, vähän yli. Tunti 6 minuuttia. Ihan oikeesti aika jees tapa aloittaa päivä. Mutta ei siinä. Mä lähden nyt polkeen autolle. Mulla on se tuo jossain semi-erikoisparkissa. Niin mä lähden autolle ja me nähdään sitten taas ensi videolla, jonka aihe on tuntematon. Niin ei se aihe ole siis tuntematon, vaan mä en vaan tiedä mitä mä teen. Mut nähdään ensi kerralla. Nyt se on. Moi!